Myöhäisilta. Tai ilta ja ilta. Tuossa mulla on tommosia ledejä. Aaton tommosia ledejä, niin päivitelläänpäs nyt vähän sisätilan valoja kirkkaampi ja katsotaan minkälaiset tullut. Tuossa on nyt vakiona tuommoinen kirkkaus. Nyt vaihdetaan sitten lediksi. Ja tuommoinen sitä sitten tuli. Kyllä se paljon kirkkaampi tuli tästä. Nyt nähdään valoilla. Kyllä on tämmösiä ledejä mitä. Oliko nämä kampusledejä vai mitä. Nämä ei niinku anna virhettä sitten ajotietokoneessa. Sitten oli tämmösiä. Tämä tuli siihen ette. Mutta näitä minä otin vieren kokoisia. Näitä pitää ottaa pitempiä, niin sitten minä saan taakse ja kaikkiin päivitetty ovinuo valot tämmöiset ledit. Tässä semmoista pikkupäivittelyä. Ja sitten lisäs vielä niin. Siihen on taas yksi uusi lisää morrivapa. Kultaisella tuommoisella morrilla. Markku Aati. Semmoinen tuli tuossa koko ajan. Mutta ei mitään. Minä etkin aina välistä tämmöistä Aattoa tuommoista pikku, aina tuommoisia pikkuviksi. Tuommoisia niinku palon päivityksiä ja sitten minä saatan päivitellä niin kun ne keskikonsoliin ne kaikki nappien valot, niin minä haluan ne eri väriset, kun tuo Aato on viininpunainen, niin minä haluan ne punaiset kaikki. Sitten mittarit on kanssa, niin punaiset taastavalot. Mutta katsotaan niitä sitten myöhemmin tuossa jossain vaiheessa. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.